No niin, se on Junior Packle 5. Täällä taas Minecraftin parissa. Heippa vain. Joo. Ai niin, me päästiin tähän. Ai. Täällä ei oo yö. Joten voidaan lähteä No ui! Vitsi. Noin. Noin. Ja näin. Joo. Mä katos vähän puuta. No. Otetaan eka tosta toi... Au. Tehdään tosta tommonen... Tehdään tosta... Stone axe. Eli kivikirves. Sitten voidaan olla valmiita menevään. Katsotaan nyt tästä vaikka tälleen, että aloitetaan sitä taloa, niin ei mietitä. Niin no, niin aloitetaan se talo. Se... En tiedä kyllä yhtään minkälainen mä teen, mutta... Se oli kohtalosi lammas, tuli eteen. Tyypis siitä. No katos nyt vähän tosta ja katsotaan. Kato vielä tää, niin käydään, testataan sitten, että vähän katsotaan, että millainen siitä voitaisiin tehdä. Ei tarvita isoa mökkiä. Tässä on hirveän tasausta tässäkin, niin tehdään nyt vaikka silleen, että tolleen tosta tollailla. No siinä olisi niinku se... Onks tää nyt vähän pikkunen ehkä? Me tehdään monet kerrokset tähän, niin ei tää nyt ehkä oo. Eli sitten tosta tehdään semmonen... Missä tää on symmetrinen? Tohon mielessä. Siinä meni jo aika paljon. Tästä mennään, päästään tai siis tullaan sisälle. Tölkkiä tohon vähän. No, sitten korvataan toi joskus. Tästä päästään sisälle. Tosta voi, eli siis niinku pistetään tähän vielä ne tohon tommonen. Sitä tarvii sieltä korvata ja tohon vaikka, tohon, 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 oho. Toho. Sitten just noin. Ja sitten jätetään tästä keskikohat. Taitaa olla tossa. Joo, eli tohon tulee siis ovi. Joo. Lattia tulee tekemään semmosesta siis kivestä ja katto tehdään. Mä teen harjakaton. Siis ihan niinku cobblestone noista portaista ja kiviportaista semmosen harjakaton siihen, koska se on hieno. No, ei se rumakaan oo, että se menee sinne. Ja tulee muutenkin sitten semmonen hauskan näköinen. Tai no, kun oikeat talot, aika monet ei oo eiku... No Minecraftissa se näyttää paremmalta, ei näytä niin pontolta tai sellaiselta kuin tasakattoinen. Se olisi vähän niinku nyt toi, mikä mulla on. Stack 20 puuta.
sitten vaan jatkamaan. Täällä on tikkunoilla ihanasti saplingejä. Niitä voidaan pistää siihen maahan. Näitä voidaan työntää maahan. Jatketaan nyt tätä taloa. Noin. Tästä ei tule todellakaan se mun virallinen beissi, vaan tää on niinku siis tämmönen. Ja sä menet pois siitä. Koska siis tää ei oo, siis tästä ei tule mun virallinen, tää vaan on tämmönen nyt alas. Tää on vaan nyt tämmönen. Voi mikä sinä mukas? Tää katsoo videota. Tää on nyt vaan siis semmonen aloitusmesta tämmönen, että on joku katto pään päällä tai siis ettei asuntanut missään vuoressa. Paljon sitä nyt on korkea. Elikkäs tuohon joo. Katto. Näin, noin. Tuon. Tuon tohon, ei kun tohon. Siihen. Sitten näin tämmönen pikku. Ui. Se tipahtaa taas uusiksi täältä alas. Au. Ja älä nyt sano, että sä oot perustuuria, eli ei riitä no. Ei muuten jää kauaksi vaille. 3 blokkia. Ei vitsi. Tää on nyt tällainen, no. Ei vitsi. No joo. Niin puutaan mun piti käydä hakemassa eikä. Homeena tosta messiin ja hakataan tästä yksi puu. Siis kokonainen. Eli päästään jo muuttamaan tähän meidän uuteen hienoon kauniiseen kotiimme. Olisi voinut kyllä olla yhden korkeampi, mutta ei sitä kukaan katso. Noin. Ei vitsi vielä lattia. No, tästähän tää menee nopeasti. Tässä nyt kauaa menee. Toivottavasti tää puulapio riittää tähän. Hyvinhän tää riittää. Ei mitään ongelmaa. Menee mut aika tiukille. No, en mä nyt sanois. Ei se mene tiukille. Hyvin riitti. Ja sitten vielä vähän sen joudun hakemassa lisää. Voi päästä talosta pois. Kyllä tää on mahdollinen. No. Ai niin, se ei sitä tätä. No ei vitsi. Alustavaa. Ei tätä pitänyt ei tätä pitänyt puulla pistää tätä lattiaa, vaan kun piti pistää koplastonella. Perus minä. No, ei tätä nyt onneksi ollut paljon. Noin. Sitten käydään nukkumassa yön yli.
se oli? Skeleton ystäväsi. Mennään tänne sitä piiloa. Ai se tulee. Tuskalla. Pelkuri. Joo. No niin. Oli... Mä mietin. Ups. Eli... Niin, sitä kiveä tarvitaan. Tosta voi alkaa meidän kaivos. Huijan ainakin säikähin tätä spideria. Hui! Ylös! Se oli virhe, ei siitä pitänytkään aloittaa. Kaivos alkaakin tosta. Noin. Juu, tästä se kaivos alkaa. Eli tästä vasta 16 kerrokseen. Ja tää mä haastan noin hirviöt, kun vähtei tässä luolla mitään. No katsotaan nyt tää pikki nyt tästä vaikka heti loppuu, että käydään sitten lisäämässä ne. Nyt saadaan tätä kaivostakin tässä. Noin. Kohta stäkkikiveä. Vähän soihtuja, että tekin näette siellä. Kyllä tällä pikillä stäkki saadaan kiveä. Siitä on ongelmaa. Ylikin menee. Missä korkeudessa mä oon? Löytyisikö tuolta kenties? Ei tuolta mitäänkin mua löydy. Tuollainen pikku viritelmä tohon. Noin. Tuolla on turha jos kävästäkään, sieltä ei löydy mitään timanttia. Olen niin korkealla. Ironia kyllä haluan. Se ei haittaa yhtään. Katso, että tuo oli timantti. Se ironi taisi jäädä sille tielle. Noin. Sitten ne vielä tää pikki loppuu. Ei niin. No. Mennään vähän eteenpäin. Noin, siitä jatketaan. Ja täällä se stäkki saadaan. Mä saan kiveä aikanakin. En saakaan. Tän oisin saanut. No, otan nyt tosta vähän. Että saadaan nyt. No niin. Joo. Tuonne vielä soitu. Lopetellaan ne. Ja ruvetaan sitten lopettelemaan, kun ollaan viety pistetty nämä kivet sinne, pari kiveä tonne meidän taloon, niin tähän rupeaa olemaan jo muutto valmis kohta. No. Ei näy nyt nää blokit, ei kyllä todellakaan mene oikealle kohdille. Me haetaan sitten jossain vaiheessa tosta. Nyt mä menen hakemaan kaikki ne crafting doublen.
No, täällä nyt ainakin pikki. Ja ilman pikkiä kaveria. Niin ja sitten vielä chestit. No, ei saatu nyt kuin yksi, mutta riittäneen. Ironit sinne. Joo. Täällä on yksi kana paistunut, jonka mä syön. Tuli mulle mieleen, nää vois pistää tonne sulamaan. En mä kyllä täältä halua muuttaa mihinkään. Toi on vaan joku leikkipykki tuolla. Yhden ei siinä voi pistää, no ei mitään. Pistää vähän tänne, että voi voita. Karkein ainakin. Muin kartta sinne. Joo. Elikkäs. Me rupeamme nytten sitten lopettelemaan, että jos tykkäsitte jaksosta, painakaa tykkäysnappia, jos ette oikein tykännyt, niin nope. Eli ei älkää pistäkö tykkäysnappia silloin. Ja kommentoikaa ihmeessä, joten se on sitten morjesta päivää.